Kampen mot Gud og hvite Krist er i gang. Evig menneskelig hamre som levde noen år i det samme. I just want to ask you, why do you believe in God? Koska mä rakastan elämää. Okay. In English. Can you... Okay, he loves life. That's why he does it. Okay, the question is then, that if you love life, here and now, why are you waiting for paradise? Why don't you just commit suicide? Mitä sanoit? Jokainen ihminen kuolee kerran, niin selkeästi. Okay, so you mean... Sano sille, käännä sille. He meant that he doesn't want to go to hell. That's the essence of his dialogue. Okay. Yeah. Okay. So the question I would say, siis kysymys mikä haluaisin antaa sulla on se, että ainoa, siis is the only reason you believe in God because you're afraid to go into hell. Onko ainoa syy miksi onko Jumala, että sä pelkäät tulla helvettiin? Ei. Miksi sä uskot Jumalaa? Why do you believe in God? Mistä on todisteet? Why do you believe in Him? Jeesus muutti mun elämäni, hän rakasti mua niin paljon. Mä oon entinen väkivaltarikollinen. Mä olin mun muijani kuristamassa kirkon pihalla, yritti tappaa sen. Mä kuulin saatan äänen, joka sanoi, tapa tää. Hän rupesi suuntaan Jumala avuksi, että Jumala rankaisi sua. Jeesus ilmestyi mulle. Ymmärrätkö? Jeesus ilmestyi, sanoi mulle, sä kuolet viikon sisälle, mä saan muuttaa sun elämää. Mä tunsin hänen rakkauden ja voimaan. Tiedätkö, se on mieletön voima. Se on mieletön rakkaus, mikä Jumalalla on. Jävla idiot. Rakkaus on voima kuin viha. Okei, mä ymmärrän sen, mutta kysymys on City of Peace. että jos nyt, siis, jos ei Oh my god. niin joutuu helvettiin. Mikä rakastava Jumala se on sitten, jos se lähettää mut helvettiin, siksi mä en usko Jumalaa. Jumala, sultahan on sovitettu jo. Jeesus kuoli sen takia, että sä et joudu siihen. Se tuomio on kannettu sun puolesta mun puolesta. Siis vaikka mä en uskoisi Jumalaan, niin mä joudun taivaaseen. No ilman Jeesusta ei kukaan mene taivaaseen. Sen takia me täällä ollaan kertomassa, että Jeesuksen kautta sä pääset sinne taivaaseen. Missä on todisteet? Todisteet. Tässä näin. Mä oon 42 kertaa kuollut ja herännyt henkiin. 42 kertaa yhden päivän aikana. Okei. 42 kertaa pysähtyy sydän mun puolesta rukoiltiin meidän henkiin, ymmärrät? Haluatko nähdä dokumentit? Mulla on mukana täällä autossa. Kuvatta kaikki. Okei. Uskoiko sä rukoukseen? Miksi amputoidut ruumiinosat nyt kasva ulos? Kaikille ei kasva, jollekin on kasvu. Ei oo. Katoppa tänne. Tiedätkö mikä täällä on? Täällä on pacemaker. On 42 kertaa pysähtynyt sydän. Yksi ainut rukous mun puolesta, mun vaimo rukoili ja ystävät rukoili tietysti myös. Pelasti mun hengen. Mä olen rukoillut kuolleiden ihmisten puolesta, mä oon nähnyt kun on herännyt. 10 minuutin sydämen pysähdyksen kaveri on herännyt kuolleesta. Paperit ja todisteet löytyy, tää ei oo satua. Mä tiedän miehen, joka oli 3 vuorokautta oli kuollut, että sattui mätänemään afrikkalainen pastori. Sitten kun elokuvattu Suomessa merlovuotta, se heräsi kuolesta, kun sen puolesta rukoiltiin. Mä uskon ihmeisiin, mä uskon Jeesukseen. Mä uskon, että Jumala on hyvä Jumala. Hän on voimakas Jumala. Hän on vahvempi kuin saatana. Saatana hävisi ristillä Jeesus. Mutta mitä jos mitäs Jumala teki, kun tsunamista kuoli 500 lasta? Tavostan. Mitäs Jumala teki silloin? Mä uskon, että kaikki nämä 500 lasta pääsi taivaan kotiin Jumalan luokse. Pienet lapset on Jumalalle semmoisenaan kelvollisia. Mitäs ne perheet? Perheet. Niin. Tiedätkö, että tällä maailmassa on hyvin paljon onnettomuuksia. Jeesus sanoi, että luuletteko te, että nämä ihmiset tekivät enemmän syntiä kuin muut kuin silloin, niin tornissa 18 tuli ei. Vaan tässä maailmassa, missä me eletään, hallitsee tänä päivänä paha. Täällä sattuu onnettomuuksia jatkuvasti. Se ei ole Jumalan syytä, vaan se on meidän omaa syytä. Me ollaan itse aiheutettu monia pahoja asioita. Me ollaan muutettu meidän ilmastoa, me ollaan muutettu säätilaa, me ollaan vedetty metsät kasaan tätä ja me syytetään sitä Jumalaa. Mitä Jumala teki? Jumala pelasti ne pienet lapset taivaan kotiin, jotka kuolivat siellä tsunamissa. Tiedätkö, sen tsunamin kautta on tullut miljoonia ihmisiä iskoja, jotka on nähnyt, mitä voi tapahtua. Seuraava onnettomuus on Raamattukirjan meteorit iskevät maalle. Se on paljon isompi onnettomuus. Mutta jos Jumala on niin perfekti, niin miksi se antaa tämmöisiä kauheita hommia tapahtua? Tämän maailman Jumala on tällä hetkellä saatana. Ihmiset rakastavat saatanaa enemmän kuin Jumala. Se on totuus. En mä usko. En mä ketään usko saatanaa. Ketään?
Saatana onko joulupukki? Se on fantasy figure. Miksi nyt kannattaa symboloida? Siksi mä vastustan kristinuskoa. Mun mielestä kristinusko on paha. Kuuntele nyt. Sä voit vastustaa kristinuskoa sitä mätää, mitä sä oot nähnyt, se on oikein. Mutta todellinen ihminen, joka uskoo Jeesukseen, se on toimiva juttu. Mä en tykkää, mä erosin kirkosta, mä en usko katolisen kirkon, joka Paavin höpinöihin yhtään. Mä ymmärrän sua. Mätää kristillisyys tappaa kaiken uskon. Sä oot nähnyt vaan valekristillisyyttä, että todellinen kristillisyyttä on. Se ongelma on siinä, että Raamattu pystyy tulkita eri tavoilla ja sen takia kristinusko on paha siksi, että se antaa niin paljon tilaa tulkita sitä kirjaa, että kaikilla on eri mielipiteet asiasta ja kaikki sanoo, että tämä on kristinusko, tämä on kristinusko. Yksi esimerkki on tämä, että yksi nainen tuli raiskatuksi Amerikassa ja se meni lääkäriin ja se halusi semmoisen day after pill. Lääkäri sanoi, että ei, en pysty antaa sulle, tämä on vastenusko, se on pakko synnyttää, että raiskauden lapsi. Tämä on kristinusko. Tiedätkö mitä Jeesus opetti? Rakasta lähimmästäsi niin kuin itseäsi. Kun mä tulin uskoon, niin mä kävin pyytää anteeksi ihmiset, ketä mä olin ryöstänyt, keneltä mä olin varastanut, mä palautin takas. Jos mä olin tehnyt jotain pahaa jollekin, mä menin sopimaan sen ihmisen kanssa. Mitä pahaa sä näet siinä? Ei mitään pahaa, mutta se paha on siinä, että miksi sun pitää mennä kirjaan hakemaan tommosia helppoja selityksiä. Siis jos mä teen pahaa jollekin, niin mun tarvii mitään kirjaa katsoa, että mun pitää ymmärtää, että se on hyvä. Mä oon ymmärtänyt sitä kirjasta, vaan Jeesus on mun sydämeen. Ja havasi mulle ne asiat. Mä itein, niin mä olin oikeesti paha. Okei, mä teen hyviä asioita, mutta mun ei tarvii katsoa mitä Raamattua, mä teen hyviä asioita. Tiedätkö mitä? Kukaan ihminen ei ole hyvä. Kaikki ihmiset on tehnyt syntiä. Minä ja sinä, me kaikki. Mä oon ottanut vaan Kristuksen armon oma elämäni vastaan. Okei, mutta mun mielestä se devalvoi koko sen teon.